Nyt ollaan penkissä, kohta alkaa. Oot ready? Mä oon ready. Venä. Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Mä en ookaan mun unelmavlogille tästä maininnut, mutta siis mähän on podcastaja nykyään J. Parkkilan kanssa. Morjesta, täällä ollaan aamuvirikkuna ja paikan päällä, niinku luola on tultu ja setup on valmiina. Mestari itse on kaiken viritellyt ja mä vaan ilmannut paikalle ja avaan vähän ääntäni täällä. Ja tänään taitaa olla aiheena Suomi-jakso vähän niinku laajemminkin. Kyllä, te voitte käydä sit kuuntelemassa. Tää on jännittävä päivä. Nyt on niinku jakso, jos me ottaa tatskoja, mihin mennään heti tämän jälkeen. Otatko Toronto tatska? Älä kerro, jos on älä! Mut mä näytän tätä setupin nopeasti. Siis täällä mun huoneessani mä tämmösen pikkupöydän laitan tähän. Ja ihan niinku sut fiksut sen saa näyttää. Ehkä niinku vaikein tässä on, että kun meillä ei ole näitä mikkiständejä, niin sitten pidetään mikkeen kädessä. Mut tästä se lähtee. Sankaritarina. Nimenomaan. Alright, mä oon täällä Jonnin kanssa ottaa elämäni ensimmäistä tatuointia. Eli tänään vähän Ferrari kisateemaa ja huomenna sit lätkäteemaa, jonka te tiedättekin hyvin, mutta täällä on ilmeisesti luonnoskuva meidän Ferrari hepasta. Noniin. Okei, niin, tää on tämmönen niinku metallinen. Joo, tosiaan meikä aika taas tatska. Mä oon pitkään niinku, mä oon joku 10 vuotta oikeesti miettinyt, tai siitä asti kun täytti 18, niin miettinyt niinku perhetatskaa. Mut se on jotenkin niin tiippi, että halus niinku kunnon idean siihen, kun mä en vaan halus niinku pelkkiä nimiä tai mitään. Sitten kun urheilu on niinku iso osa, tai silleen iso intohimon kohdassa isoin itelle, niin ajattelin, että tuli tämmöiset ideat, että miksei. Kerran se vaan eletään. Nää on kyllä hyvät ekat katsot. Kyllä mä kuulin, että pohja on paikkana niinku suht easy. Joo, se on aika hyvä kyllä. Jännittääks yhtään? No siis jännittää. En mä niinku, mä en muista milloin on viimeksi jännittänyt näin paljon, mutta se on semmonen niinku chilli, jotenkin odottava jännitys. Jonni on siis loistava tekemään tollasia realistisia tatskoja, jonka takia mä hänet artistiksi valitsinkin, mut lopulta mä päätin, että mä haluan vaan nää tatskat vähän simppelimpänä. Eli Ferrari, ihan aitona Ferrarin logona. Sopii enemmän mun tyyliin ja lopulta siihen, mitä mä ite mun loppuelämän haluun ihossa katsoa. Nyt ollaan penkissä, kohta alkaa. Oot ready? Mä oon ready. Venä. Mä en ota kyllä eka reaktio tähän näin. Vai otanko? En mä tiedä. Voinko mä säpsähtää jotenkin ikävästi? No ei tässä on. Okei. Vaikka säpsähtää, niin ei se tolleen ei mene pilalle tätä. Okei. No niin, no kyllä se vähän tuntuu. Mut suomalaisena hei kipu pitää kestää. Ei paha. Siinä se on. Huhhuh. Kohta lisää. Mä oon iloinen, että mä niinku tein ton. Mä uskalsin mennä. Mä oon pitkään puhunut. Mä oon tässäkin saada ihan ekoisessa jaksossa puhua siitä Ferrari-tatskasta. Mä oon mennyt jossain vaiheessa ottaa ja nyt se tapahtui. Nyt mä tein se. Ei edes tuntunut niin pahalta. Kipukynnys. Parkkila kysyi kipukynnystä, nyt tulee skidi tähän. Sä et pääse vielä kameraan eteen. Niin mä sanoisin, että 1-10 niin semmoista 3-6 niinku riippuen kohdasta. Että se kutonenkin, siis ajoittain tuntuu ikävältä, mutta ei se niin paljon satu. Ei se vaan niinku kivalta tunnu. Vähän niinku semmonen ärsyttävä tunne koko aika. Mut joo, tossa, saaks mä kuvaa? Siellä se on. Nyt sitä pitää hoitaa. Tämähän on silleen vähän huono ja sen takia mä menen ottaa nyt 2 samaan aikaan. Sitten kun menee ottaa tatskan, niin ei saisi ilmeisesti niinku about viikkoon urheilla plus miinus niinku hikoilla se hien takia. Lätkässä mä olin hikoilla aika paljon, missä olisi kerrassa kaikki. About viikko pitää olla sivus, niin mä ottaa niinku samaa kertaa noin molemmat. No niin, mitä mieltä sä oot Oona näistä mun tatskajutuista? Miksi sä näytät leijona? Eikö tykkää? Siis toi on oikeesti hieno toi leijona. Ei leijona kun Ferrari. Huomenna saattaa tulla joku väärä eläin. Niin. Se on oikeesti hieno, siitä mä tykkään. Ja Erik on puhunut siitä pitkään. Ja sitä on suunniteltu pitkään ja hartaasti. Niin se on ihan niinku oikeesti hieno ja just sopivan kokoinen. Mutta se huominen, minkä se ottaa, niin se mua vähän jännittää. Se ei oo niin hieno. On näin tykkää. Te voitte sanoa. Mä oon jopa niinku enemmän innoissani siitä huomisesta. Katsotaan. Tatskoista niinku ylipäätään. Mä oon siis ollut tosi konservatiivinen ihminen. Varsinkin niinku nuorempana tuntuu, että ei oikein
välillä niinku varo asioita, ylimietti tosi paljon asioita näin. Mitä vanhemmaksi tullut, ne on ollut vaan silleen, varsinkin nyt näiden tatskojen kanssa, niin silleen, että haluu mennä ottaa, haluu tehdä, niin miksei? Käydään perkele ottaa. Mut joo, nyt mä lähden editoimaan podcastia. Ja vielä yksi juttu siis. Mä en nyt halua, että mullakin on vähän nuorempia katsojia osa, niin sillä että hei, Eki otti tatskaa, nyt munkin, tai mäkin haluan ottaa tatskaa tai näin. Mä en halua, että älkää niinku ottako mallia meikästä, mutta sit vanhempana sota aikuisia tulee mieli tehdä jotain, niin mun niinku elämänohje on vaan niinku yleisesti niinku mitä mä oon kokenut ja näin, niin siis mieluummin kokeilee, mieluummin tekee, kun jää miettiä sit jälkikäteen, että ois pitänyt tehdä jotain tai jää harmittelee, että vitsi, jäin kattelemaan sivusta, kun... No siis ymmärrätte mitä tarkoitan, että tosiaan mitä vanhemmaksi tullut, niin sitä enemmän haluu vaan niinku elää, tehdä, uskaltaa. Sitten mennään taas. Mä selitän tätä tatskan kohtaa, mutta niin kuin näette, tässä on mulle jääkiekkoon liittyviä tärkeitä asioita ja aika paljon voi pohkeet muuttua parissa päivässä. Terve! Ihan älytöntä. Mulla on nyt molemmissa pohkeissa tatskat. Ihan siis sairasta. Okei, no mut siis selitetään lätkätatska. Siinä on mulle kaikki, tai niinku tärkeimmät lätkään liittyvät niinku asiat, mitä mun elämässä nyt on ollut. Eli jääkiekkomaila tuossa keskellä. Nyt näkyy vähän paremmin. Sitten siinä on pleikkaohjain, totta kai iso osa ollut mun elämää. Siellä on Suomi-leijona. Suoraan Suomen maajoukkueen leijonan logosta. Sitten on Espoo Bluesin kruunu. Joku laittoi mulle jo viestiä, että miksi sä otit Tre-kruunorin kruunu. Hei, ei toi mikään Tre-kruunor on. Nyt halo, pitää tietää Espoo Bluesin se uudempi logo ja sitten totta kai Toronto Maple Leafs lehti ilman Toronto-tekstiä. Ihan järjetöntä. Nyt on siis about 30 tuntia tästä jälkimmäisestä tatskasta ja ei ole kyllä aika sairas fiilis, että kävi niinku oikeesti uskallis käydä ottaa nää. Tästä toisestakin sama juttu kuin ekassa, että olisi voinut ottaa semmoisen taiteellisemman version tai ehkä enemmän semmoisen taideteoksen, mutta jotenkin vaan tuntuu enemmän niinku omalta. Sitten loppujen lopuksi tuntui tämmönen niinku, enemmän tämmönen leimatyyli ja tämmönen simppelityyli. Tai ehkä vähän tämmönen ajattomampi. Niissä on vähän kanssa riski niissä, tai ainakin tuntui niissä taideteoksissa, että mitä jos niistä ei sit samalla tykkää lopputuloksista. Näissä nyt ainakin tulee esille se, mitä niinku hakee. Ja taiteessa just vähän nuo logot ja nää, niin ne vähän muuttaa aina muotoa. Ja totta kai ne on tunnistettavia, mutta vähän kuitenkin erilaisia. Tää mä tykkäsin, minkälaiset näistä tuli, mutta kertokaa teki ihmeessä, mitä mieltä. Siellä ne on loppuelämä. Ei ainakaan sairasta. Ei ainakaan tälleen toisena päivänä kaduta. Ja se olisi aika huono, jos kaduttais muuten tässä vaiheessa. Mutta joo, ei mitään. Kyllä nuori Erik olisi ylpeä. Tässä on kuva musta Ferrari-paita pää lippis päällä nuorena. Ja tässä on mun eka lätkäkuva, mikä musta on ikinä otettu. Että kyllä nämä pohkeet kuvaa mua niinku henkilönä ainakin niinku urheilu ja kiinnostuksen kohteiden osalta aika isosti. Mut joo, ennen nyt näitä tatskoja, niin mä olin kahilla Salamoiden jäillä. Nyt on tosiaan viikko breikkiä jäistä, niin puhutaan siellä lisää. Jääkiekon osalta meillä on Salamoissa jatkunut käytännössä tollanen alkutatsi ottaminen pitkän kesän jälkeen. Itellä nyt kesälläkin tuli se pari kertaa viikossa, käytyy jäällä per viikko. Ja tuntuu, että sellainen yleispaketti rupeaa kyllä olemaan enemmän ja enemmän kondiksessa. Edelleen mun fokus on alkukaudesta ollut siihen, että olisin koko aika valmiina ja pelaisin ne tilanteet 100% alusta loppuun. Oli se sitten alkukiertoa, peliä tai mitä ikinä. Edelleen koen totta kai, että tässä voisi steppejä ottaa, mitä filmiä nyt katon tässä teidän kanssa, niin vähän sellaista, että en nyt sanoisi laiskaa, mutta hidasta reagointia välillä tilanteisiin. Joka tapauksessa sellainen peruspaketti rupeaa nyt olemaan torjunta-asennossa kans hyvin paketissa ainakin mun mielestä. Kertokaa tietenkin, jos näette jotain eri tavalla, mutta oon saanut mun kilpeä enemmän rällän kanssa samaan asentoon. Toi mun matalampi ja enemmän jalat kapealla oleva torjunta-asento on tuntunut hyvältä. Tähän vaan kun sais sitä tiettyä jatkuvaa hereillä olemista mukaan ja sit sitä räjähtävyyttä, niin mulla olisi tosi hyvä fiilis tämän kauden peleihin lähettäessä. Ja on tässä nyt niin paljon treenattukin ja ollut breikkiä niinku pelejen välillä viime kaudesta tähän, että haluaisin jo niinku pelejäkin. Mut mulla on kyllä tosi hyvä fiilis tämän kauden peleihin lähettäessä. Ja tuntuu, että se missä mun peli oli vaikka vuosi sitten, kun kausi alkoi mulla NHC:ssa, niin oma peli on kyllä aika yö ja päivä verrattuna siihen.
Mutta tää kehittyminenkin on pitkä prosessi. Mikään ei tapahdu yhdellä jäillä viikossa tai välttämättä edes kuukaudessa. Pääasiaan kuitenkin, että koen, että sellainen kehityskäyrä on ollut jatkuvaa, varsinkin pidemmällä aikavälillä. Ja viime kaudellakin pystyi Salamoiden kanssa sen 4 peliä vähän pienemmässä roolissa, mitä nyt pääsi pelaamaan. Niin pelaa ihan semmoista perus 3 divarin veskatasoa. Niin nyt tälle kaudelle pitää vaan pelaa vielä se tuplasti paremmin, niin oltais siinä mihin mä olisin tän kesän ja viime kauden jälkeen tyytyväinen ja se mitä mä niinku oikeesti itseltäni nyt odotan, mihin pitäis pystyä. Pitää olla nyt 3 divarin parhaat veskoja. Kamo. Mut pelit tosiaan alkaa siellä syyskuun puolivälissä kautta loppupuolella, et hetki vielä aikaa sinne. Mutta ei kuitenkaan niin pitkä. Mun noista luistimista on kans puhunut videoilla, niin ainakin vielä on nyt jatkamassa näillä samoilla. Noin mun nauhamuutokset ja muotoilu vähän on auttanut siihen kipuun, mikä oli pitkään jäiden jälkeen. Ja moni on kanssa kysynyt multa kypärän maalauksesta. Sellaista ei ole vielä tulossa, mut mä oon ajatellut sellaisia custom-teippejä, jotka saa näyttää yllättävän hyvältä, eikä maksa melkein mitään. Niin mä lisäisin semmoset tähän maskiin ennen kuin pelit alkaa. Saa muuta heittää idiksi. Siihen mä luulen, että mä otan vähän salamateemaakin mukaan. Mut joo, video rupeaa olemaan siinä. Ai vitsi, lätkä on kyllä siistii. Elämä on siistii. Ei mulla mitään fiksua sanottavaa, niin parempi nyt jättää video tähän. Tää on pikkasen lyhyempi video tällä kertaa, mut haluan pitää tän joka sunnuntai videotahdin, mikä tässä nyt on koko kesä ollut. Ja hyvä vaihtelu kanssa tämmöstä vähän lyhyemmät videot välillä. Kiitos vielä kun katoitte ja muistakaa täältä kanavaa, jos te tykkäätte mun sisällöstä. Se on ilmainen tapa tukea mun tekemistä. Ei mulla muuta. Kiitti ja moro!